Terveisiä Turusta Sokos Viiklundin kosmetiikkaosastolta. Tänne on avattu jokin aika sitten baari, nimittäin Vellan Amy Dry Bar, hiusten muotoilu ja pikakampauspiste. Mistä on kyse? Mennään katsomaan. Vellan Dry Barissa kuka tahansa pääsee istahtamaan ammattikampaajien pikakampaukseen. Valittavana on useita eri kampaus- ja hiusten muotoiluvaihtoehtoja eri mittaisille hiuksille. Esimerkiksi lettikruunu, sokerilaineet ja wet look. Pikakampauksen hinta on 24 € tai sen saa veloituksetta kahden Vella Amy-tuotteen ostosta. Hiusbaariin kannattaa varata aika, vaikka kampaajat toteuttavatkin pikakampauksia myös ilman ajanvarausta. Lisätiedot Vellan Amy Dry Barista Sokos Viiklundin omalta sivulta osoitteesta sokos.fi.